valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Ensimmäiset 500 metriä, 19.0. Ja ensimmäiset 500 metriä numerolle 9 randomi, 39.0. Tuhat metriä, 18.0. Suomen hevoselle kierros, 35.5. Kolmas 500, 17.5. Kolmas 500 numerolle 9, 32.5. Viimeiset 500 metriä, 15.5. Liioista laukoista hylättiin numero 5, Sunny Sky. Ja numeron 9 randomi, viimeiset 500 metriä, 31.0.